Mitä me tehdään tänään? En mä tiedä. En mäkään. Keksinkään nyt joku jotain tekemistä? En mä keksi. Onko teillä ideoita? Ei. Ei irtoa. Entä teillä onko hyvä? Mitkä on muuta teidän villit puolet? En mä tiedä. Kyllä sinulla on joku löytyy. Kaikilta löytyy aina joku villipuoli. Entä mitä on sun? Mulla on ehkä se, että musta tulee kilpatanssia tulevaisuudessa. Musta tulee tuoliarkkitehti. Mä haluun olla vessanpönttö. Entä sulla?